Kirkkaat, kauniit, tahrattomat taivaat, jotka esiintyvät tavallisena armeijana tai keisarillisena laivastona, joka on koristeltu sähkövaloilla, poikkeuksellisen valtavilla ja nopeilla ruumiillaan osoittavat selvästi herruutesi loiston ja voimasi valtavuuden, joka luo kaiken. Sinun ylimmän valtasi rajattomassa laajuudessa, joka peittää taivaat, ja sinun armosi, joka käsittää kaiken elävän ja todistaa epäilemättä sinun tietosi kattavuudesta, joka koskee kaikkien taivaan luotujen kaikkia tiloja ja olosuhteita ja käsittää ne ja määrää ne. Ja sinun viisaudestasi, joka kattaa kaiken. Tämä todistus on niin ilmeinen, että tähdet ovat taivaan todistuksen sanoja ja valoisia ilmentymiä, kuten kurinalaiset sotilaat, järjestäytyneet laivat, ihmeelliset lentokoneet tai loistavat lamput, tähdet taivaiden areenalla ja niiden merillä ja avaruuksien valtavilla alueilla osoittavat sinun jumaluutesi herruuden kimaltelevaa loistoa, kuten auringon tehtävät. Yksi tähti tuon armeijan jäsenten joukossa, jotka viittaavat sen planeettoihin ja maapalloomme, jotkut sen kumppaneista, muut tähdet, katsovat tuonpuoleiseen maailmaan eivätkä ole vailla velvollisuuksia, ne ovat iankaikkisten maailmojen aurinkoja. Oi välttämättömästi olemassa oleva, oi ykseyden yksi ja ainoa. Risalee-i-Nur, kirja kokoelmasta.